Hei, tänään varain Redneck Anko tekee aidatun tunkion tai hiedommalta nimikkeeltään kompostin, mutta omanlaisen. Ja tämähän tehdään tietenkin kierrätysmateriaaleista pitkälti ja tähän voidaan kerätä aina kotitaloudesta tulevia orgaanisia jätteitä, ruoanjätteet ja tähteet meillä pitkälti syötetään noille ankoille ja hanhille ja kanoille rehun ja viljan seassa, mutta ainahan sitä tulee kaikennäköistä roskaa, puunlehtiä ynnä muuta orgaanista jätettä. Jatketaan ja tehdään tänään hauska ja helppo komposti kautta tunkio. Ja tässä on ne tarvikkeet, mitä tarvitsee tämmöisen rakennelman tekoon suurin piirtein. Näitähän voi varioida. Eli käytetään kuormalavoja, sitten kosteuden estoon ja myöskin pieneliöiden estoon. Mä käytän tuossa tuommoista ylijäänyttä aluskatemuovia, joka on erittäin vahvaa. Muutama ruuvi, vatupassi, ruuviväännin, sitten kuokka, jolla voidaan vähän alustaa, muokata ja tasoittaa. Ja ei muuta kuin käydään hommiin. Ja näillä menetelmillä saat tehtyä tämmösen siistin pihatunkion kustannuksiltaan noin 10 euroa, ehkä ei sitäkään. On tietenkin mahdollista ostaa teollisia muovisia kompostereja 400 eurosta ylöspäin. Mikä niiden hyöty on? Muuta kuin tukea muoviteollisuutta ja niitä valmistavia yrityksiä. Se on jokaisen itse päätettävissä. Mutta kun tällaista luonnonmukaista niin sanottua tunkiota, kompostipaikkaa tehdään, kannattaa huomioida se, että ei ihan tehdä lähelle asuinrakennusta, koska kyllähän siitä niitä pieniä miellyttäviä hajuja saattaa tulla, jotka ovat kuitenkin vain orgaanista luonnontuotetta, niin kannattaa tällainen sijoittaa
sijoittaa muutaman 10 metrin päähän asuinrakennuksesta tai paikasta, missä kesäisin oleskellaan. Ei ihan lähelle terasseja eikä piha-aluetta. Tässä tämä etäisyys on meillä esimerkiksi tuosta ulkogrillipaikasta on noin 30 metriä ja talon etäisyys on noin 40 metriä. Jatketaan hommia. Ja nyt kannattaa tähän tämä muovinen suoja asettaa tässä vaiheessa ennen kuin tuo etuseinä laitetaan, koska turhaa sitä on kiivetä sitten tuonne itse. Ja tämä on tässä vaiheessa helpompi näin. Nitoja tarvitaan. Ja jos on mahdollista, niin kannattaa valita nämä kuormalavat. Näitähän saa näitä kertakäyttölavoja tosiaan ilmaisit tuolta puutavara- ja rautakaupoista. Kannattaa valita tähän mieluummin, jos tämä pintalaudotus on suhteellisen tiheä, niin näin siitä saadaan tiiviimpi ja myöskin vakaampi. Tässä on hyvä käyttää tämmösiä reilun pituisia ruueja. Nämä on edullisia kilotavarana ostaa. Mulla on tässä käytössä nyt tämmösiä 12 senttisiä, 10 senttisiäkin. Näillä sen saa vakaaksi ja vaikeista paikoista, niin pitkistä kulmista, niin tämmönen pitkä ruuvoja on hyvä ja se pitää hyvin. Siinä on nyt kehys, runko valmis. Sitä voi hieman ehostaa kauniimmaksi. Ja toi kansiosahan siellä vanhalla tämmöisellä kaapista löytyneellä vuosikausia olleella nahkaremmillä. Enkä käytä siihenkään mitään ostettavia saranoita. No niin, jatketaan kannen asentamista.
Joo, kuten tuossa äsken sanoinkin, mainitsin, tuo kansi kannattaa leikata vähän reilummaksi, jos se on vaan suinkin mahdollista. Että se peittää täältä päältä päin tulevat nuo kehyksen puuosat. Näin ne säilyy vähän pitempään. Tosin onhan tässä, niin kuin näkyy, niin vanhoja osa näistä kuormalavoista, mutta ne muutaman vuoden tässä kestää. Ja nyt tosiaan mä käytän tässä tämän kansilevyn saranointiin tämmöistä vanhaa nahkaremmiä. Tiedän mistä tää on alun perin kotoisin. Tää voi laittaa kaksin kerroin vaikka, niin silloin siitä saadaan vähän vahvempi. Tuosta poikki. Ja ovella. Isä tekee tällaista ulko tämmöstä suojattua kompostia, tai voi sanoa tunkio kehikkoa. Mutta vanhat sisälle mennä. No eihän tänne ihmiset mene. Tästä nostetaan tää kansi auki ja sitten sinne voi laittaa esimerkiksi haravoituja lehtiä, jotain ruoanjätteitä, mitä kanat ja ankat ei välttämättä syö. Ja kyllä. Nyt sillä kannella on hyvä tila siinä avautua ja mä otan tuosta vielä muutamia tommosia sahapintoja, mitä on jäänyt puutavaran sahaamisesta, ja niillä tehdään vielä tuo etuseinämä, kaunistellaan. Palataan hetken kuluttua. Pinta tohon tunkio suostu sammu. Thank you.
Se alkaa olla valmis. Ja kuten sanottu, materiaalit maksimissaan 10 €, ei sitäkään. Ja sisältään tämä näyttää nyt tällaiselta. Sinne heti ensimmäiseksi nuo tuosta läheltä kaadetun pienen koivun oksat. Ja sinne vaan ruvetaan lisäämään tavaraa. Pohjaa en siitä sulkenut aivan tarkoituksella, että luontainen kosteus pääsee imeytymään maahan. Ja julkisivu on tämän näköinen ja mielestäni oikein hieno näin improvisoiden tehtynä. Ja muistakaa subscribe, tilata meidän kanava Isan Finland. Hei!